Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa 2021 ensimmäisen siikavideon pariin. Ollaan täällä jossain päin Suomen niemeä siikaa onkimassa. Tää ei ole tosiaan mun kauden eka siian kalastusreissu. Yhden reissun on vetänyt tätä aikaisemmin. Ja niin kuin Instagramissa mä kerroinkin teille, että oli tarkoitus tänään, eli tällä viikolla tehdä kauden eka reissu. Mut viime viikolla mulla tuli jotenkin sellainen tosi hullu fiilis, että ei vitsi, tänään tulee kalaa tai tänään on niinku hyvä kalapäivä. Niin sit mä lähdin testailemaan ja sairas. Mä ikin niinku, ei ollut noin hyvä siian kalastuspäivä, niin mä sain 14 siikaa yhden päivän aikana. Se oli ihan uskomaton päivä. Siinä ei paljon ollut sitä perinteistä istuskelua, mitä siian kalastuksessa yleensä joutuu harrastamaan, vaan siinä niinku koko ajan sai kala kiinni, perkaa, jotain säätöä. Tämä oli hienoa. Katsotaan mitä tänään käy. Mä oon vähän eri spotis kuin silloin, mutta ja kelikin on tosiaan vähän erilainen, että tää ei ole se ihan optimi. Kuulemma se aurinkoinen keli olisi se paras keli ja kyllä se nyt kuulostaakin järkevältä, että silloin pohjaeläimet sun muut siellä ravinto rupee liikkumaan ja siika varmaan aktivoituu ja rupee syömään. Mutta viime kaudella mä sain pilvisellä säällä ja en mä niinku näe siinä mitään syytä, etteikö silloin vois saada kalaa. Mutta eikö monesti sanota, että tällainen utunen hämärä keli on ison kalan keli? Katsotaan, jos tänään tulisi se kunnon siikamamma, 2 kilon siika. Oli pakko sanoa toi, sori. Joo, videolla mä näytän tosiaan vähän tarkemmin just, että millaisella setillä mä kalastan. Näytän teille kaikki, mitä välineitä tarvii tän siian ongintaan. Eli sellaista luvassa vähän myöhemmin. Sit vaan venailee, kun se siikakello rupee pirisee. Tää oikeesti lumaa tää homma. Vaikka tää on näin passiivista, mutta silti vaan venaa. Tuijottaa noita vapoja tuolla ja venaa, et se kello. Oudolla tavalla tykkään tästä. Plus se, että sit toi siika on niin hyvän makusta. Kyllä sen takia voi muutaman tunnin täällä rannalla istua. Nyt muuten kilahti. Jep, siellä on kala nyt. No niin, siellä on eka siika kiinni. Tuntuu aika hyvän koko. Vois sanoa, että aika hyvä startti tälle päivälle. Toi on tollanen 45-senttinen siika. Joo, joku tos puolisen tuntia tuli ongittu ja eka kala ylhäällä. On kyllä tosi jees. Mä ajattelin, että keli on tosiaan vähän tälle suttusempi, että tuleekaan tästä tänään mitään. Kyllä niitä siellä on. Tässä samalla voisi ehkä vähän esitellä näitä välineitä, millä mä kalastan siikaa. Eli tää vapaa on itse asiassa ostettu, kun me oltiin lomalla Mauritiuksella viime talvella. Tää maksoi 10 olisiko ollut tää vapaa. Tässä on nyt eri kela, mutta se oli sellainen avokelasetti, mikä maksoi 10.
Eli ei tarvi olla hirveän hieno. Mä kalastan kaikista niinku huonoimmin vaan mä usein kuljin julkisille kaikille, ne ottaa vähän osumaa, niin ei tarvi olla mitään hienoja vapoja. Ihan mikä tahansa käy. Tässä on kaikki vähän renksallaan. Tää on irti vähän. Vaparenkaat heiluu. Ei väliä. Sitten mulla on Se oikeastaan tulee vainoharhassa. Kelasin taas, että kilahteli tuolla, mutta ei. Mulla on vavat tossa noin. Ei tainnut kilistä. Tapsina mulla on 0,30. Tätä on noin 70 senttiä. Mä en mittaa, mutta mä otan sellaiset yli ton mittaisen. Tällainen about 70. Mä mittasin tossa mun kauden ekalla reissulla just vähän tarkemmin ja se oli, mä tein 60, 80 ja metrin mittaiset. Mä sanoin, että ei ollut mitään merkitystä. Kaloi tuli, okei syönti oli silloin hullu, mutta kaloi tuli ihan kaikki, ihan mitä sattuu, että ei ollut tapsilla ainakaan silloin väliin. Ja tapsin toiseen päähän lenkkisolmu. Eli siima kaksinkerroin. Tehdään lenkki. 2 kertaa tuolta lenkistä. 1. 2. Ja sitten kiristetään. Noin. Lenkkisolmun toiseen päähän tulee koukku. On näitä perhonsidonnasta tuttui 10-8 kokoisia. Mä oon suosinut tätä 8 vähän enemmän. En tiedä miksi. Se on vähän jotenkin, toi 10 ehkä vähän liian pieni. Koukku mä pistän kiinni ihan perus unisolmulla. Noin. Sitten joku 5-6 kertaa. Sitten tuolta. Tuolta kelalta tulevaa siimaa laitetaan liukupaino kiinni. Noin. Ja sit siiman päähän laitetaan lukkoleikari, joka nyt stoppaa, ettei toi paino tuu tonne tapsiin ja matoon asti. Lukkoleikarin mä laitan kiinni Palomar-solmulla. Noin, nyt se lukkoleikari stoppaa ton painon. Tähän leikariin pujotetaan kivasti toi lenkkisolmu. Ja sit me ollaan valmiit kalalle. Meillä on seuraava poika kilistelemässä. Jep. Odotaan mikä siellä on. Komeen kokoinen. Tää on tällainen 0,5 kilo. Jes, mua jännitti, että millainen reissu tästä nyt tulee. Että oliks eka ihan kunnon suonenveto ja sen jälkeen ei tuu kalaa ollenkaan. Kyllä täältä kalaa nousee. No hätä, no hätä.
kanavalla tai et ole jostain sitten vielä tilannut mun kanavaa, niin laita ihmeessä kanava tilaukseen. Jelppaisi mua tosi paljon tekee näitä videoita teille. Kyllä mä usein just mietin, että mikä tässä siian kalastuksessa niin viehättää, kun tää on niin tyypillinen kalastusmuoto mulle, että vähän tällaista niin istuskelua enimmäkseen, tai tällaista rauhallista tekemistä. Mä tykkään jotenkin olla enemmän liikkeessä ja tehdä koko ajan jotain. Sitten kun mä mietin, niin loppupeleissä tässäkin tehdään jotain koko ajan. Tässä on sellaista rauhallista tekemistä. Sä vähän asettelet vapoja, pohdit, että mistä suunnasta siika voisi nyt tulla. Asettelet kelloja, teet noit siikatapsisysteemejä. Koko ajan niinku sellaista pientä puuhastelua voi tehdä ja sit voi ihan vaan niinku nauttia muistakin jutuista. Ehkä tää on tällainen niinku pysähtyminen mulle. Kausi alkaa rennoissa merkeissä, sit tästä siirrytään niinku joelle ja jigaa ja tekee kaikkea muuta. Niin se alkaa tällä jotenkin lepposissa fiiliksissä. Mä tykkään tästä tosi paljon. Ja sit etenkin just se, että kun se siika on ihan viimeisen päällä hyvä ruokakala. Kyllä sitä jaksaa jallitella täällä rannoilla. Sitten tässä on jotenkin aina sellainen fiilis, että sieltä se kesä nyt tulee taas, kun yleensä just siikaa lähdetään ronkkiin silloin kun aurinko paistaa tai aurinkoisella kelillä, niin sitten jotenkin se tunne, että kesä lähestyy koko ajan, kun aurinko jo lämmittää ja on vaan muutenkin hyvä fiilis täällä. Sitten näkee jotenkin, kun se luonto puhkee kukkaa. Ja sit onhan se niinku ihan törkeen kutkuttava fiilis, kun sä venaat vaan, kun ne kellot rupee kilisee siellä. Kyllä siinä on jotain tosi erityistä. Sit kun se kilinä alkaa, sit sä oot okei, nyt otetaan rauhassa. Annetaan sen imutella rauhassa, se ehkä nypyt tai näykkii vaan. Annetaan sen niinku syödä se, ei mikään kiire. Mulla on nyt tollanen. Mä en edes tiennyt, että tässä vauvassa oli kala. Tosiaan spiikkasin, niin ilmeisesti sillä välin toi kävi kilistelee. Ei mitään haju, että se oli siellä. Niin menin vaihtaa matoa tuohon toiseen vapaan. Huomasin, että tää siima on mennyt ihan ton kanssa solmuun. No, kelasin ton pois, siellä ei ollut kalaa, ton toisen. Selvitin sotkut, sit rupesin kelaa käsin tätä, kun oli niinku ihan sykkyräs. No, sit tossa rannassa olikin kala. Mut joo, nyt mulla on siimosatku selvitettävänä. Pitäis saada äkkiä onkin kalastaa, että se on ilmeisesti kalaa nyt hyvin liikkeellä. Voitais tähän väliin katsoa vähän, että millaisissa paikoissa nämä siijat tykkää tähän aikaan vuodesta liikkuu ja mistä niitä sitten kannattaisi kalastaa. Eli meikäläisellä on tää karttaselain sovellus, mistä satelliittikarttoja ja syvyyskarttoja selaamalla pystyy hyvin löytämään siikapaikkoja. Eli satelliittikartoista etsitään sellaista hiekka kautta sellaista kivisorapohjaa. Se on ihan sen takia, että se mato sitten pysyy siellä näkyvissä, että jos se on levää tai jotain muuta, se matohan sitten piiloutuu sinne pohjaan sen sekaan ja sitten voi sanoa hyvästi siialle. Plus ilmeisesti siika tähän aikaan vuodesta tonkii näitä hiekka- ja sorapohjia, missä esiintyy tällaisia monisukasmatoja, mitä ne tykkää sitten syödä. Ja ilmeisesti niitä sitten on näillä hiekka-sorapohjilla. Tänäänkin noiden mahasta, mitä mä löysin, mitä mä perkasin, niidenkin sisällä oli noita monisukasmatoja, eli tällä alueella niitä ilmestyy. Kansi just satelliittikarttoja selailla, niin sieltä pystyy löytämään kyllä ihan varmasti sellaisiakin spotteja, missä ei muita välttämättä ole ja saa rauhassa kalastaa. Ja kansi just kokeilla. Se on mun mielestä se on parasta kalastuksessa, kun sä pystyt löytämään itse just sen sun oman kalapaikan. Testailet eri mestoja, näet sen vaivan ja sitten vihdoin se vaiva tuottaa tulosta, niin se on kyllä ihan parasta. Tällainen reissu tällä kertaa. Mä vähän odotin, kun tää keli vähän tässä selkeni illan mittaan ja tuli vähän aurinkoakin tuolta pilkahti aina ajoittain. Niin olisi tullut sellainen uusi syöntipiikki, mutta tällä kertaa jätiin 3 siikaa. 2 tosi komeatakin siikaa, eli pakko olla tyytyväinen tähän saaliiseen. Tänä vuonna on tullut sitten 17 siikaa 2 reissuun. Että sillä lailla. Muista jättää videolle tykkäys ja pistää mun kanava tilaukseen. Kiitos, että katsoit tänne asti tämän videon ja ei muuta kuin nähdään seuraavalla videolla. Se on moro!